Tässä Yamahan U100SX, joka meinaa sitä, että se on Yamahan U1 piano, mutta siitä semmoinen special versio, johon on asennettu Silent-järjestelmä Yamahan tehtaalla silloin valmistuksen yhteydessä 90-luvun puolivälissä. Silent-järjestelmä on hyvin arvostettu ja laadukas, siinä on kulkepaikat ja sitten on volumensäätö. Ja se menee päälle keskipedaalista. Kuulokkeella voi sitten kuunnella digitaalista sointia. Tähän on tehty uudistusprosessi, joka tarkoittaa sitä, että se on kuluvilta osiltaan päivitetty uusiin ja sitten tähän on asennettu tämä slowdown-turvakansi. On täysin virheetön esteettisesti, mutta myös teknisesti. Vasarat hiottu, nykäisilinä vaihdettu, vasaran akselit vaihdettu. Valtava työmäärä tehty sen eteen, että se on tavallaan poistettu se historia siitä, että onko sillä soitettu vähän vai paljon, niin sillä ei ole merkitystä. Todella arvostettua ikää 90-luvulta. Soinniltaan mukava. Silti löytyy semmoista raikkautta ja kirkkautta, kosketuseriä vaan. Silent piano ihan parhaasta päästä ja puolet uuden hinnasta, mutta todennäköisesti parempi kuin uusi.